mä tosinkin tulen tuolta Kuusamosta ja tosin olen toiminut tässä tuossa syyskuun loppuun saakka puoli vuotta tämmöisen tähän sote-digiryhmän ICT-palvelukeskus selvityksen selvityshenkilönä ja tosinkin tässä puheenvuorossa ajattelin tähän alkuun ensin vähän siitä työstä sen aikana syntyneitä näkemyksiä tähän aihepiiriin liittyen niin kertoa ja sitten itin tuossa myöskin päivän aikana koota näistä puheenvuoroista joitakin sellaisia poimintoja, ja ne ei varmaankaan tee oikeutta kellekään, mutta kuitenkin sitten viimeisessä diassa myöskin niistä pientä kertausta. Ja myöskin aivan niin kuin päivien avauspuheenvuoron pitäjä Maritta Korhonen otti oikeudeksi muuttaa otsikon, niin myöskin mä tein tuossa, ja tosiaankin tämä kysymys tai otsikko on uusi toimintaympäristö, uudet tavat toimia ja hyödyntää tietoa on nyt tässä tämmöinen jotenkin tämän päivän aikana hyvinkin kiteytynyt ajatus. Ja sitten tuo alkuperäinen otsikko, että tällaiseen niin kuin luotsaaminen lähitulevaisuuden muutoksiin, niin tässä tietysti kysymys, että mikä se lähitulevaisuus on, niin mulle se on vuosi 2026. Ja toki tässä on lähempänäkin olevia asioita, mutta jollain tavalla kuitenkin tämä muutos on sen verran iso, mitä tässä on piirretty, on välttämätöntä, jotta ei ahdistu, niin välttämättä otettava vähän sinne pitempi perspektiivi tässä näihin asioihin. Ja siihen kehotan teitä kaikkia, että kaikki ei tarvitse saada valmiiksi vielä 19 mennessä. Paljon pitää tehdä, mutta asioita, jotka on syytä panna nyt johonkin järkevään järjestykseen, niin se on niin kuin ehkä se olennainen viesti jo tähän alkuun. Pieniä vaikeuksia katsoa noin ylös, mutta yritän, en ole näin ylpeä, miltä näytän, mutta tuonne näyttö on nyt sattumaisin tuolla ylhäällä. Tein sitä kysymys tästä, että mikä sitten muuttuu ja mikä ei muuttu, niin olennaisesti tässä on se, että tämä hallinto ja tämä rakenne, mikä tässä on näiden palvelujen järjestämisvastuussa, että se on se olennaisin muutos tietysti, joka tässä tapahtuu, mutta sitten se, että se ei muutu mihinkään, että kuitenkin viime kädessä ne hyödyt pitää realisoitua sinne kansalaisille, potilaille, asiakkaille, ja tämä on varmasti se meidän keskeinen tärkeä, sitä hoetaankin, mutta, ja se on koko ajan esillä, mutta tietyllä tavalla ihan on tärkeää pysähtyä, että mitä me teemme, niin se hyöty realisoituu sitten asiakkaille ja kansalaisille. Ja sitten toinen tässä tämän kuvan äärellä on se, että tämä yhteistyötarve ei vähene, vaan se lisääntyy, ja siksi tässä kuvassa on nämä maakunnan ja kuntien välinen yhdyspinta, rajapinta, ihan miten vaan. Se on keskeinen ulottuvuus, johon on syytä koko tämän valmistelun aikana kiinnittää huomiota. Sekä tämän muutoksen, suunnittelun, sen toimeenpanon, mutta myöskin sen jälkeisen ja tulevan elämän aikana. Tulevaisuuden maakunnat ja tulevaisuuden kunnat ovat keskeisiä kansalaispalvelujen ja kansallissuuntautuvien palvelujen järjestäjä, tuottajia. Se hyvinvointiasiat ovat sitä keskeistä vaikuttavuusasia, joka sitten, ja terveysvaikutukset ovat keskeisiä vaikuttavuusasioita, joita on syytä mitata ja pitää aina mielessä. Sitten edelleen tästä kansalais- ja asiakaslähtöisyydestä, niin silloin kun mennään näitä sähköisiä toimintatapoja mietitään ja palveluja, niin siinäkin on syytä ottaa se käyttäjäkokemus lähtökohdaksi, ja on se sitten ammattilainen tai kansalainen, niin on syytä niin kuin siitä näkökulmasta katsoa sitä asiaa ja ottaa se johtavaksi ajatuksi. Varsinkin kun tilanteessa, jossa näiden palvelujen tuottajien ja näiden myöskin sähköisten palvelujen ja niiden käyttöliittymien ja erilaisten asioiden tuottajien määrä ei vähene, vaan se kasvaa. Että vaikka tässä tehdään tämmöisiä maakuntauudistuksen linjauksia erilaisista keskitetyistä asioista, lisää kansallisia palveluja, siitä huolimatta sitten toisessa päässä tulee lisää toimia. Kuulimme tuossa terveystalon esimerkin, ja sitten täällä on ollut sosiaali- ja terveydenhuollon yksittäisiä ammatinharjoittajia esillä. Se tarkoittaa sitä, että siellä on yhä enemmän sellaisia tahoja, joilla on tärkeää olla mukana myöskin näiden sähköisten toimintatapojen palvelujen kehittämisessä, ja siellä myöskin syntyy sitten ratkaisu. Mutta asiakkaan ja käyttäjän kannalta niin olisi tärkeää pitää lähtökohtana se näkökulma, että näistä hallinnon rajoista, maakunta, kunta, valtio,
ja sitten toisaalta palvelutuottajan rajapinnoista huolimatta, niin kansalaiset tulee sitten hänen elämänsä tukevat ratkaisut käyttöön, ja tieto ensisijassa on myöskin asiakkaan käytössä. Tämä kuva on tässä tänäänkin ollut esillä, ja joku toimittaja taisi kysyä jossakin twiitissä, että piirtääkö näitä ihan joku tosissaan ja vielä esittääkin, ja kyllä mä vaan sanon, että kyllä tosissaan piirretään ja tosissaan esitään, koska tämä on todella näin kamala tämä tilanne, jos katsotaan yhdellä kuvalla sitä, mitä kaikkea tähän liittyy, tähän hallinnolliseen muutokseen, joka on tuossa yläkerrassa, rakenteen muutokseen, joka on tuossa yläkerrassa kuvattu tälle 10 vuoden jaksolle. Tällä hetkellä on valtava härdelli menossa siinä, että valmistellaan, suunnitellaan. Esimerkki vaikka tuosta Pohjois-Pohjanmaan Popster-hankkeesta, joka tämä sotea suunnittelee. Siellä on muistaakseni yli 350 ihmistä erilaisista työryhmistä tällä hetkellä suunnittelemassa sitä, siis kymmenissä tai toistakymmentä työryhmää, että suunnitellaan sitä, että miten tämä, mitkä ne palvelukokonaisuudet. Ja kun tämä kerrotaan sitten jollakin luvulla, niin me tiedämme tämän, että niiden 220 000 ihmisen siirtymät organisaatioon toiseen ja ennen kaikkea siihen liittyvät niin kuin tavoitteet vielä toimintatavojen muutoksissa, jotka on täällä niiden hyötyjen ulosmittaamisen kannalta välttämättömiä, niin tässä on todellakin kysymys todella isosta ja monimutkaisesta harjoituksesta, ja sitten kun mennään näihin tietojärjestelmäkysymyksiin, tiedonhallintakysymyksiin, niin tämä monimutkaisuus kasvaa. Ja siinä mielessä tämä on niin kuin ihan vakavassa mielessä piirretty ja ihan tietoisesti, jotta voidaan itse kukin todeta, että tämmöistä harjoitusta tehdään, ja tätä on tehtävä palasina. Ja pitää löytää järkevät työjaot, jolla tätä yleensä voidaan tehdä. Asioita pitää tehdä ennen 19, mutta myöskin sen jälkeen. Ja nyt on tärkeää tunnistaa, että mitkä on ne tärkeimmät asiat nyt tässä vaiheessa, mihin on valmiudet olemassa ja mitä on sitä jaksottaa sitten tämän hienon tulevaisuuden saavuttamiseksi, mitä meillä on, mihin meillä on olemassa visioita. Ja tässä on tänään kuultu jo monta puheenvuoroa siitä, että me emme ole ihan tyhjän päällä. Meillä on paljon hyvää. Meillä on tiedonhallinnata mielessä asioita eteenpäin, mutta että paljon on tekemätöntä. Ja resursseja on kuitenkin niukasti, osaamista on niukasti, se on vaan jo tässä vaiheessa todettava, että ne täytyy käyttää viisaasti. No vielä tähän metaforaan, että kyllähän tässä niin kuin, tämä voi pelkästään todeta, että se on tämmöinen jäävuori tässä on edessä, ja tätä jollain tavalla pitäisi lähteä sitten murtamaan ja järjestys jossakin järjestyksessä, ja kysymys on jatkuvuudesta. Ensinnäkin se pitää pystyä huolehtimaan kaikista muutoksista huolimatta. Tämä kantapalveluesimerkki tässä juuri äsken kertoi sen, että kuinka kriittisistä toiminnoista on kysymys sitten, kun on kysymys näistä ihan operatiivisesta päivittäisistä hetkistä ja kohtaamista siellä vastaanotolla, tai sitten asiakas itse omien asioittansa kanssa, omien vempaimisen päässä, niin nämä palvelut pitää pelata muutoksista huolimatta. 24/7 monet niistä. Sitten on näihin toimintamallin uudistukseen liittyy se, että pitää ottaa käyttöön palveluja siis ja mahdollisimman nopeasti, koska vasta sen käyttöönoton ja sen toiminnan muutoksen jälkeen se hyöty realisoituu. Ja sitten pitää samaan aikaan myöskin kyetä tekemään aivan uusia innovaatio, uusia toimintamalleja, joissa tämä digitalisaation lupaus pystytään sitten niin kuin lunastamaan tämän toiminnan ja asiakkaan parhaaksi. Tähän liittyen tässä yhteydessäkin on välttämättä todeta se, että meillä vielä puuttuu konkreettisia tavoitteita, siis näistä uudistuksen tavoitteista johdettuja eksakteja tavoitteita, aikatauluteita tavoitteita koskee nyt eri asioita. Tämä on semmoinen vielä iso työ, joka tässä on edessä, että me saamme oikeaan järjestykseen nämä tekemiset ja ne resurssien käytöt, mitä meillä on edessä, ja siihen meillä pitää huolellisesti paneutua. Meillä on olemassa 1800 julkisen sektorin ammattilaista niin sanotussa ICT- ja tiedehallintoasioissa yhden selvityksen mukaan. Yrityspuolella palvelee vastaava 2000 ihmistä, arvioidaan palvelevan julkisen hallinnon ja sosiaaliterveydenhuollon asioita. Me tarvitaan muutosohjelma tämän hallinnan järjestyksen saamiseksi sekä kansallisesti, mutta myöskin eri tasoilla. Me tarvitaan yhteisiä kansallisia ratkaisuja palveluilla lisää. Siitä yksi ilmentymä on tietysti nämä palvelukeskukset, joita on selvitystyössä selvitetty ja valmistelut on käynnissä.
Mutta ehkä se keskeisin asia kuitenkin tässä koko muutoskuvassa on se, että miten tämä yhteistyömalli, yhteistyötoiminnan käytännöt saadaan entistä tehokkaammaksi ja paremmaksi niin, että ne kaikki toimijat ovat aktiivisesti mukana tässä ja oikeassa rooleissa ja oikeassa paikoissa. Ja tähän liittyy tämmöinen yhteistyön ekosysteemin malliksi nimetty toimintamalliajatus, jota tässä selvitystyön yhteydessä myöskin jonkin verran kuvattiin, ja sitä on myöskin lähettänyt sitten, toki ei mitään teoreetia, pelkkää teoriaa, vaan että ihan käytännön nykyisistä toimintamalleista poimien ja ajatuksella, että miten me voitaisiin sitä tehostaa. Ja tähän liittyy oikeastaan se, että tämä muutosohjelmakysymys on sellainen, joka mihin tuossa Maritta Korhonenkin viittasi puheenvuorossa, niin on olennaista, että se saadaan nyt tehtyä sillä tavalla, että saadaan tunnistettu, mitkä asiat pitää tehdä kansallisesti, mitkä on sellaiset, jotka tulevat enemmän maakuntien yhteisinä, esimerkiksi yhteistyöllä tasolla, ja sitten mitkä on sellaiset, jotka maakuntien, kuntien, kunkin organisaation yhdessä erikseen on syytä tehdä. Ja ne on kaikissa näissä tärkeää saada sitten tämmöisen ohjelmajohtamisen piirin sanan varsinaisessa merkityksessä. Sitten ehkä tästä toimintamallista muutama sana, ja on tosinkin siinä palvelukeskusselvitysraportissa on näitä kuvattu, ja nyt muutama poiminta. Tähän varsinaiseen otsikkoon, jonka nostin aiheeksi tälle, niin tosinkin siinä on asiakas keskiössä, tämä uudistuksen keskeinen elementti ja myöskin aktiivinen toimija myöskin näiden palvelujen kehittämisen kannalta, eli käyttäjälähtöisten toimintamallien käyttöönotto myöskin palvelun kehittämisessä on tärkeää, koska sieltä monesti löytyy sitten ne asiakkaan tarpeita vastaavat toimintamallit ja tavat. Tämä valinnanvapausteema on tänään meillä esillä, ja asiakas tosiaankin jatkossa entistä enemmän tämmöinen valintojen tekijä, ja se ohjausvaikutus tässä on tämän vahvan valtio-ohjauksen lisäämisen rinnalla on tärkeää, että se asiakas alkaa vahvasti ohjaamaan myöskin tätä toimintaa omia valintojensa kautta. Se on uudistuksen keskeisiä asioita, mutta tuun tuossa kommentissa hetken päästä, kun Minna puhui Pasista, niin mä ajattelin vähän sitten siihen muutaman kommentin liittyen tähän valinnanvapauden näkökulmaan. Sitten tämä paluoikeussysteemi. Mun mielestä tuossa jo tuolla Exotessa oli kuvattu sitä, että millä tavalla tämä toiminnan uudistaminen ja kehittäminen on vuosikymmenen varrella kehittynyt, ja siellä todettiin, että ollaan nyt jo niin kuin menossa kohti tämmöisiä palveluekosysteemejä, ja siellä oli myöskin sellaisia koeteltu ja rakenneltu. Tämä on itse asiassa semmoinen asia, joka on hyvin keskeinen tämän koko uudistuksen kannalta, että miten näitä pysytään implementoimaan, ja siinä mielessä ne keskeiset tämän uudistuksen reformin ajatukset, niin ne liittyy nimenomaan nyt siihen, että tähän tulee enemmän toimijoita mukaan, ja toimijoiden välinen yhteistyö on keskeinen asia, ja ennen kaikkea nyt sitten sen palveluintegraation näkökulmasta, mutta sitten siihen liittyy tämä tiedon täydellinen integraatio, johon sitten, todettakoon tässä nyt, että tämän selvitysaikana jollain tavalla kun tämä raha seuraa potilasta ja tieto seuraa sitten asiakasta, niin sen tämän selvitystyön aikana jotenkin tämä tiedot seuraa asiakasta lausuli tai statementti tässä vähän ajatus lähti kiteytymään, että se voi olla hyvinkin, se ensin tuntui vähän hassulta, mutta tosiasiassa kyllä tämä on se, tästä on kysymys, miten tiedot oikeasti seuraa asiakasta ja kulkee niihin paikkoihin, missä kulloinkin asiakas ja ammattilainen kohdatessaan tai erikseen tarvitsee. Tämän toimintamallin ajatuksia, että millä tavalla, mitkä on ne keskeiset periaatteet ja ajatuksia, jotka pitäisi tässä jatkotyössä pitää mielessä, että me tarvitaan todellakin laajasti toimijat, niin kuin itse asiassa tuossa avauspuheenvuoro pitäjä totesikin, että kaikki avaintoimijat pitää saada laajasti mukaan tähän, ja todellakin näin on. Ja tässä ekosysteemin mallissa, joka tähän palvelujen keskusselvityksen yhteyteen myöskin liitettiin, niin siinä on tunnistettu näitä eri tasoja, jotka äsken tuossa itse mainitsin. Eli on syytä löytää työnjakoja kansallisen yhteistyötason ja sitten sen käytännön operatiivisen maakunta- ja toimijatason tekemisiin. Se on erittäin olennaista, ja
Kuitenkin tässä nostan keskiöön sitten sen, että sekä kansallinen että sitten tämä yhteistyötason tekeminen ovat mahdollistavia asioita ja sitten se varsinainen hyödyntäminen ja muutosten aikaansaaminen ja vaikutusten synnyttäminen tapahtuu itse asiassa siellä ihan asiakasrajapinnassa ja siellä olevien toimijoiden kesken. Ja siksi ne nykyiset lukuiset kymmenet ja sadat eri ICT-toimijatkin, jotka tällä hetkellä suomalaisessa sote-kentässä toimii, niin ne ovat avainasemassa tässä muutoksessa. Niiden pitää olla mukana ja kaikkien näiden kannalta pitäisi kyetä luomaan semmoinen kiinnostava ja haluttu tulevaisuus. Muuten käy niin, että ne, jotka eivät näe mahdollisuuksia tässä, niin kinttaat alkaa tippumaan ja siihen meillä on varaa, vaan että pitää löytää tapa, että kaikki nämä toimijat saadaan tähän työhön mukaan. Olennaista edelleen kuitenkin se, että asiakas taas on keskeinen, jonka ongelmia pitää pystyä ratkaisemaan, jonka tarpeita pitää pystyä tyydyttämään ja saada heille asiakkaille parempia palveluja aikaiseksi. No sitten tullaan tämmöiseen näihin työjakokysymyksiin, eli mihin olen tässä useamman kerran viitannut, ja keskeistä tässä on se, että nämä, nyt tässä tapauksessa nyt puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaista, niin heidän kannaltaan tämmöisen palvelukokonaisuuksien ja integroitujen palvelukokonaisuuksien aikaansaaminen ja sitten ihan myöskin se ammattilaisten arjen tukeminen ja siihen liittyvien ratkaisujen entistä parempi toimiminen ja sielläkin keskeisenä asiana kuitenkin se tiedon hyödyntämisen näkökulma. Tämä on se ydin tässä ja keskiössä oleva asia, mutta sitten tähän liittyy entistä vahvemmin markkinatoimijat, niin kuin tässä toi Juha tuossa totesi, hän käytti rohkeasti sitä, että tässä nyt markkinaehtoistetaan tiettyjä asioita ja tuodaan kilpailullisia elementtejä tänne mukaan ja se on totta ja edelleen sidosryhmissä, niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, niin siellä on myöskin soteessa jatkossa tulevaisen kunnat ovat keskeisessä roolissa ja toki iso joukko muita toimijoita. Ja sitten on näitä tämän maakuntatason lisäksi, niin missä on se paljon asioita ja suuri osa tekemistä täällä liittyen nyt myöskin näihin sähköisiin toimintatapoihin ja tiedonhallinnan kehittämiseen. Mutta sitten on asioita, jotka olisi syytä erityisen huolla selvittää ja järjestää sitten laajemmassa kokonaisuudessa, mutta ei välttämättä kansallisesti, vaan lähempänä kuitenkin sitten niiden tulevien sote-toimijoiden maailmaa, eli puhutaan tällaista yhteistyöalueista. Ja esimerkiksi tässä on nyt sitten näiden tietoarkkitehtuuri ja tiedon hyödyntämiseen, tiedon analyysiin ja vähän siihen kysymykseen, mitä Juha tuossa omassa puheenvuorossaan kysyi, että kenen tehtävä on mitäkin asioita tässä näiden tiedon hyödyntämisen asiassa niin kuin viedä eteenpäin ja tässä tiedon analytiikan kehittämisessä ja siinä hyödyntämiseen liittyvässä asiassa niin on kysymys myöskin osaamisesta ja siksi on tärkeää koota voimia. Ja yksi esimerkki tästä nyt on tuolta pohjoisesta, itse asiassa sen nykyisen Ouservo-alueen tuota, johto, siis nykyisten sairaanhoitopiirien johto totesi tuossa elokuun lopulla, että heillä on syytä tällä ervatasolla koota juuri tähän liittyviä tehtäviä ja osaamisia yhteiseen tällaiseen toimintoon, joka sitten lähtisi työstämään tätä tiedon keräämistä, tiedon analytiikkaa, tiedon jalostamista, tulevia sote-järjestämistehtäviä silmällä pitäen. Sitten on näitä kansallisia mahdollistavia asioita, jotka nykyisiä esimerkkejä noudatellen, kantapalvelut ja monet muut palvelut, niin ne on niitä asioita, joita sitten täällä toimijajoukossa on mahdollisimman järkevällä tavalla syytä koota ja lähteä viemään niitä eteenpäin niin, että ne on oikea-aikaisesti myöskin käytössä. Eli nämä on keskeisiä asioita. Jos nyt lyhyesti vielä tämmöinen kiteytys, jotain tässä sen pidempään lähden lukemaan, mutta että näille kaikille tasoille löytyy kyllä järkevät roolit ja tekemiset, ja täytyy vaan nyt tässä jatkotyössä huolehtia siitä, että nämä tämän prosessin edetessä myöskin menevät oikealla tavalla. Ja myöskin ne kyvykkyydet rakentuu sitten, jolla näistä tehtävistä kannetaan sitten vastuuta. Mitä keskitentympi joku palvelu on, sitä kriittisempi se on, ja sitä enemmän pitää varmistaa, että se myöskin toimii se operatiivisen toiminnan kannalta
niin kuin se palvelutaso edellyttää. Tästä yhteydestä en lähde tätä digiverkostokäsittää, viittaa juuri niihin satoihin ja tuhansiin toimijoihin, jotka tulevat sitten osaksi tätä toimintamallin uudistamista, johon digitalisaation keinojen hyödyntäminen keskeisesti liittyy. Ja sitten kun tässä oli välttämättä piirtää tällainen häkkyrä sen takia, että puhuttiin tämmöisestä kansallisesta palvelukeskuksesta, niin monilla päätöksentekijöillä ensimmäinen tuli mieleen, että jaha, minne ne 1000 työpaikkaa sitten saadaan koottua, kun tämmöinen kansallinen ICT-palvelukeskus perustetaan. Ja niin kuin me tässä salissa ja varmaan tässä tilaisuudessa virtuaalisesti osallistuvat tiedämme, niin me ole nyt kaikki yhdessä paikassa koolla, vaan olemme hajallaan pitkin Suomea, niin myöskin tarkoittaa sitä, että se kyvykkyys, jota tarvitaan tämän paremman tiedonhallinnan ja tiedon hyödyntämisen toteuttamiseen, niin ne käytännön kysymykset, tekemiset ja ihmiset, niin ne ovat eri puolilla mahdollisimman lähellä sitä toimintaa, tukemassa sitä varsinaista ydintoimintaa, ja siinä mielessä tämä toimintamalli, tämmöinen pelkistetty kaavio siitä, että meillä on ajatuksesti 5 yhteistyöaluetta, ja siellä on joukko erilaisia osaamisyksiköitä, ja sitten myöskin nämä kansallisesti organisoidut yhteen organisaation niin sanotusti organisoidut palvelut, ne ovat kuitenkin hajakeskityisesti tuotettu pitkin niitä yksiköitä, missä parhaiten se osaaminen on saatavissa. No sitten tähän päivän yhteenvetoon lopuksi ollut mielenkiintoinen tehtävä sinänsä intensiivisesti kuunnella kaikki puheenvuorot, ja tämä ei todellakaan tee oikeutta kenellekään puhujalle, mutta nämä on sitten vain minun nostoja siitä, että Maritta Korhonen piti hyvin tämmöisen selkeän katsauksen siitä, missä tässä koko sote- ja maakuntauudistuksessa mennään, toki erityisesti soten näkökulmasta, ja hän kiteytti muun muassa sen, että sote-muutos on mahdollisuus, ja varmasti sitä on. Mutta tässä yhteydessä, kun on kysymys kuitenkin ministeriön ja tämän sote-digi-asian keskeisestä ministerin virkamiehestä ja valmisteluvastuussa virkamiehestä, niin kyllä mä haluan aina hänelle muistuttaa sitä, että on huolehtava riittävistä resursseista, ja Jari vie nämä perinnä terveiset, jos Maritta ei saatu enää viittiä kuuntelemaan tätä. Siis pitää olla riittävät resurssit, pitää olla riittävät siirtymäajat, ja pitää olla sitten vahva tuki, kansallinen tuki myöskin näihin käytännön muutoksiin sitten alueilla. Nämä on keskeisiä reunaehtoja. Tämä oli siis mun kommentti. Sitten Saario Minna puhui tästä palvelusetelikokoisesta, eli hän siis kertoi siitä PASista, jossa PASilla oli 5 tällaista hanketta, ja yksi niistä on tämä palvelusetelikokeilu, ja hän totesi, että nyt päätöksiä on tehty, ja ne käynnistyy rivakasti heti vuoden alussa, ja kuunnellessani puheenvuoroa ja vähän aikaisemminkin siihen tutustuneena, niin totesin, että mielestäni, että erittäin tärkeää, että tällainen kokeilu ja viedään mahdollisimman nopeasti, koska se tuo esille ne käytännön konkreettiset kysymykset, jotka liittyvät tähän valinnanvapauden toteutusmalleihin, ja rohkaisen kyllä siihen, että mahdollisimman nopeasti vaan työhön ja konkreettisesti kohti niitä kysymyksiä, jotka tähän valinnanvapauteen liittyy, jota niissä piloteissa kokeiluhankkeessa nyt sitten lähestytään, jotta me saamme relevanttia tietoa tämän varsinaisen valinnanvapausmallin päätöksentekoa varten. No sitten toinen Minna puhui tästä kantakokemuksista, erityisesti toki näiden kansallisten palvelujen osalta, ja meillä on todellakin laaja kokemus, taisin mainita 500 miljoonaa dokumenttia, kun se oli asiakirjaa, ja sitten koskee lähes koko väestöä tällä hetkellä. Ja viimeisimmässä edessä puheenvuorossa, mikä ennen tätä minun puheenvuoroa oli, niin oli vielä konkreettisesti erilaisia näkymistä. Meillä todellakin on kokemusta laajasta käytöstä, ja me tiedämme myöskin ne realiteetit, jotka siellä on, ja se antaa varmasti niin kuin pontta sitten kehittää näitä palveluja entistä enemmän sitten myöskin huomioida nämä käytännön haasteet, jotka ja ne vaatimukset, jotka tämmöiseen kansallisiin palveluihin liittyy. Ja niin kuin tämän tiedon hyödyntämisen näkökulmasta, niin todellakin tämä moniammatillinen yhteistyön mahdollisuus sitten tämän laajan tiedon
laajan tietovarantojen äärellä, niin se mahdollisuus ja myöskin olennaista on se, että asiakas saa myöskin omat tietonsa käyttöön. Aliminnan nostoja tuossa, tai jotka jäi siitä. Sitten tästä sairaanhoitajaliiton puheenvuorosta jäi oikeastaan semmoinen rohkaiseva näköala tähän, että todellakin tämä asiakaskeskeisen digimuutoksen ja murroksen niin kuin ongelmana ei tule olemaan ainakaan nämä sairaanhoitajat eikä ammattilaiset, vaan he ovat ajantasalla ja ajahermolla. Ja se oli rohkaisevaa, ja minusta niin kuin, tämä on tärkeää muistaa, että ne varsinaiset tekijät, jotka siellä ovat niin kuin etulinjassa, niin heidän niin kuin valmiudesta on syytä pitää huolta, ja asenne näyttää olevan hyvällä mallilla. Sitten tämä markkinaehtoisen toimijan puheenvuoro toi käytännön esimerkkejä siitä tietojen ja datan tehokkaasta hyödyntämistä sekä ihan yksilötason hoitosuunnitelmien niin kuin suunnittelussa ja toimeenpanossa, mutta sitten myöskin ennen kaikkea hän toi esille konkreettisesti tämmöisen johtamisnäkökulmasta tietojohtamisen niin kuin esimerkkejä, ja todellakin niin kuin kirjoitin tuohon vähän rohkeasti, mutta tuli en malttanut olla kirjoittamatta, että kyllä tällä tietojen yhteiskäytöllä tehokkaalla hyödyntämisellä näyttää siltä, että ne reformin, nämä miljardisäästötavoitteet saavutetaan pelkästään, kun pannaan tuo diabetes kuntoon. Eli ennaltaehkäistään ja pannaan vähän parempaa hoitotasoon, niin tämä hoituu sillä. Kysymys on vain siitä, että miten me saamme oikeasti niin kuin sellaiset toimijat tähän liikkeelle ja riittävä määrä niitä, jotka tämän datan hyötykäyttöön viemisen mahdollisimman nopeasti toteuttaa. Ja toki siellä on monta kysymystä, mutta Juhan puheenvuorosta jää vielä esille mieleen se, että Suomella on tässä kyllä myöskin kansainvälisesti erityinen tilanne, kun hän mainitsi, että aikoinaan tämä telemonopolien purkaminen, markkinaehtoistaminen ja nyt tässä tämän tiedon ympärillä tapahtuva vastaavan tyyppinen analoginen niin kuin säädösperustan kehittäminen ja myöskin niiden ratkaisujen, hyödyntämisratkaisujen kehittäminen mahdollistaa Suomelle tämmöisen ainutlaatuisen tilaisuuden kansainvälisesti myöskin mennä taas vauhdilla eteenpäin. Oikeastaan kysymys tässä, kommentti niin kuin multa, että mitkä ovat ne työnjaot, joilla parhaiten tämä, mitkä on ne kannustimet, joilla tätä ekosysteemin toiminta saadaan laajasti mukaan tähän hyödyntämiseen ja kehittämiseen. Merja toi tuolta Exotesta sitten, niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, niin itse asiassa aika konkreettisia esimerkkejä siitä, miten tämmöinen ekosysteemimalli jo hyvällä alulla ollessaan niin tuottaa ihan hyviä uusia toimintamalleja ja käytäntöjä. Ja myöskin tämä tietojohtamisen kentältä heillä oli hyödynnetty tietoa myöskin johtamisessa ja haettu siihen työkaluja ja käytäntöjä. Oikeastaan tuon äärellä vaan edelleen kysymys siitä, että mitkä on ne tavat valtavirtaistaa sitten parhaita käytäntöjä, saada niitä leviämään ja sitä kautta niin kuin näitä suomalaisia isoja tavoitteita myöskin toteutumaan. No, Sinikka toi esille sitten myöskin kantapalvelujen kehityksestä, nämä vanhojen tietojen hyödyntämisen ja kuva-aineistojen viemisen niin kuin palvelut ja edistetään vanhojen tietojen arkistointimahdollisuus kantapalveluun. Varmasti tulee erittäin iso rooli tässä tämän varsinaisen muutoksen toteuttamisen, kun ruvetaan tätä muutosta viemään eteenpäin. Jo nyt niitä toki on jo siellä, mutta että myöskin kasvavassa määrin tässä tullaan tilanteeseen, jossa pitäisi kyetä tämän palvelun saamaan käyttöön. Ja tässä yhteensäkin tämä sama kommentti, mitä jo aikaisemmin tuli, että toki kantapalvelujen kehittämisessä on keskeistä se, että tämä hyödyntäminen kyllä vauhdittaa niitä kantapalveluja kohti tämmöistä operatiivisen käytön entistä parempaa toteuttamista ja kohti myöskin parannevia käyttäjäkokemuksia kantapalvelujen osalta. Sinne kannustusta ja resursseja tarvitaan varmasti. Sitten tästä suun terveydenhuollosta, niin se oli ihan hyvä hoksautus itselle ainakin tuossa, että tosiaankin tämä suun terveydenhuolto jostain syystä on tämmöinen
niin oma tieteenharrassa ja myöskin organisointimallinsa näyttävät olevan käytössä siinä. Mullakin on vähän sama kokemus, että niin kuin tässä kommenttipuheenvuorossa tuli, että kyllä siellä kuitenkin niin kuin suun terveydenhuolto ja muu sosiaaliterveydenhuolto tekee yhteistyötä esimerkiksi vanhusten. Että kyllä semmoisia on nähnyt, mutta tietyllä tavalla ehkä tämä kuitenkin sillä taustalla saattaa olla tämmöinen vanha tai nykyinen rakenne, joka liittyy. Ja mihin minusta Joona otti ihan hyvin kantaa ja painikin kommentti, että integraation näkemystä totta kai pitää näin tehdä. Eikä tuo yhdistää ehdottomasti, mutta tämä oli tämmöinen ihan entisen insinöörin ajatus. Akin puheenvuorosta, niin te muistatte sen kaikki, sitä ei tarvitse paljon kommentoida, koska se oli todellakin siitä arjesta, missä eletään, mutta myöskin siitä huikeasta määrästä, mitä on tapahtumia, ja se on sitä esimakua, mitä kohti ollaan menossa, ja meidän pitää kaikilla virittäytyä sitten tämmöiseen maailmaan, jossa entistä enemmän kriittisiä toimintoja on keskitetysti olemassa, mutta sitten pitää löytää sinne toiseen päähän se, että osa kantaa vastuun siitä, että näitä keskitettyjä palveluja tehdään niin, että ne on palvelutason mukaisesti aina päällä, niin kuin ne pitää olla sinne lopullisen käyttäjäkokemuksen varmistamiseen. Mutta sitten se toinen pää on se, että se iso joukko meitä ihmisiä, joita tuolla on käytännön työssä rajapinnassa asiakkaan kohtaamisessa, niin siellä ne uudet toimintamallit ja tieto tulee hyötykäyttöön. Puheenjohtaja, puheenvuoroni tässä. Kiitoksia. Kiitoksia Pekalle. Olisiko kommentteja tai kysymyksiä vielä tähän loppuun? Aika hyvin sait tiivistettyä tuo koko päivän Anni, ja kiitos, kun kerroit vähän tuosta isommastakin kokonaisuudesta. Jos ei, niin kiitän kaikkia tästä päivästä, puhujia ja kuulijoita myöskin siellä täällä ja sitten etäyhteyksien päällä, että on jaksanut pitkä päivä. Ja toivotan teille kaikille oikein hyvää kotimatkaa ja kehittämisen intoa sinne alueille. Kiitos.